Mä kun katsoin, että laukut pidetään säätartuilla katsomaan, pidetään täältä Survivalin parista. Ja tänään me aloitetaan täältä... mutta tästä meidän Marifarmin luota, josta mä just otin ne marjat, jotta saadaan syötyä tässä jaksossa. Mutta joo, viime jaksossa me rakennettiin tosiaan toi silta tohon. Ja se näyttää aika siistiä, että nyt kun niinku, katsoo tästä tälleen, niin se on kyllä tosi siisti näköinen. Ehkä niinku... okei. Siellä on pillageritkin jo käyttämässä meidän hienoa siltaa, kun on silleen, että joo, tää on niin todella hieno, että me mennään tuolle vuorille meidän tukikohtaiselle. Se on mikä pillagerin tukikohta, mutta joo, mä luulen, että meidän pitää mennä tappaa noin. Oliks meillä... me tarvitaan uusi lapi, eiku, miekkakin tässä. Tehdään iron miekka, koska meillä ei ole tosiaan tarpeeksi sitä timanttia. Siis mä en niinku vaan... Mulla ei todellakaan timanttia nyt, kukaan ei täällä mainaamassa. Mä en jaksa mennä mainaamaan täällä. Mut hakataan tämä tästä. Voi vitsi. Mun taktiikka on aina vaan, että mä hakkaan tän niin nopeasti kuin pystyn. Ei, täällä on kaksi lisää. Se oli, no se kuoli nopeasti se toinen. Ja siitä saatiin sekin. Ne kuoli tosi helposti, mä en tiedä mikä juttu tää oli. Mulla ei oo armoriikkaa jo. Siis pelkän rautamiekallakin saa yllättävän nopeasti tänne muistan, että se on noin nopeasti. Mutta tosiaan, voidaan pistää vaikka tolle ja tää on nyt pillakersilta. Ja tosiaan silleen. Mut joo, tää on tämmönen. Kuulee edelleen pillakeriä. Täällä. Siellä oli yksi pillakäri. Onko täällä muuta? Koska mä saatoin vielä kuulla jonkun äänen. Katsotaanpas, näkyykö tässä jossain pillakäri? No, en tiedä. No, mut kumminkin. Niin, mennään aloitetaan tämän päivän hommat. Elikkä tosiaan... nyt mä en oo silleen miettinyt taaskaan mitenkään ihmeellisemmin. Mutta yksi juttu, mitä me voitais tehdä, olisi koittaa nyt saada joku sinne kunnan niinku, ruoka. Se juttu, mitä me tehdään. Ja mä oikein jo aloittanut tässä sitä, koska tämän jutun tekeminen on aina ärsyttävintä taloissa. Mutta me rakennetaan meille sinne varastorakennus. Ja mä ajattelin tehdä sen tähän. Mä aluksi ajattelin, että tuollakin voisi olla kivaa ja okei. Mutta jossain niin tuossa voisi olla kiva, mutta siellä on paljon puita. Ja tässä oli tosi helppo tämmöinen tasainen alue. Ja itse asiassa muutenkaan mitään vikaa, niin mä päätin rakentaa tämän tähän. Eli jos me rakennetaan varastorakennus, mä en tiedä sanoinko mä sen jo just. Mun pitää ehkä vähän vielä muotoilla tätä uudelleen, koska mä aloin miettiä, että tää on aika hirveän näköinen silleen. Muuten, tai niinku silleen. Joten käydäänpä hakemassa kiveä. Me tarvitaan sitä jonkin verran. Sitten me voitais tehdä muutamat kiviportaat, koska ne on tosi kivoja tähän tyyliin. Tai me voidaan käyttää oikeastaan kokonaan kiviportaita vaan. jos me tehdään nyt tästä tälleen. Me voidaan tehdä tätä näin. Mä en tiedä, miten mä rakennan tästä. Tää. Just oikein. Ja sama tossa. Se ei äsken toiminut tuolla puolella, mä en tiedä mikä juttu siinä. Mutta saadaan tälleen, niin tähän tulee tällaiset kivan näköiset systeemit. Ja tuohon, tosiaan miksi mä jätin siihen sen. Pienen raon, niin se on sitä varten, että siihen tulee se ovi, niin sitten tää ei näytä rumalta. Tosiaan sit mä tein tähän tälleen, koska tää on varastorakennus, niin tää... Voi olla just vähän tämmönen niinku, ettei tää on niin kalliin näköinen. Niin mä just pistän vähän niinku, tässä on 7 blokkia väleissä, niinku tämmösen pylväiden väleissä, joka on todella, todella usein taloissa 5, niinku, taitaa olla täälläkin, eikö täällä on 3 väleissä. Mut 3 tai 5, mut tässä on 7, joka on aika paljon. Joo, se on kumminkin ihan hyvä. Varmaan oikeastaan toi 3 on kyllä niinku yleisin. Mut joo, videosekin
on käytetty. Mut joo, pistetään tähän nämä kivet, niin saadaan. Mä en tiedä, kuulostaako tää silti, että mä oon nauhoittanut tänne jälkeenpäin, mutta en ole. Ainakaan tietääkseni. Ehkä semmonen perus porraskatto voisi olla tähän taloon hyvä. Mutta otetaan nämä puut lisää tästä. Mä veikkaan, että mun pitää ottaa kohta lisää puutakin. Niin paljon ollut ottanut näitä tätä varten. Mutta otetaanpa nyt lasia. Mä olin tätä hirveästi. Mutta tää on tämmönen varastot, niin tää ei tarvitse paljon lasia. Uskokaa se. Pistetään sitten vaikka tähän. Ikkunoita tässä muutenkin on vähän huonompi käyttää, koska tää vaan on sellainen tyylinen, että kun seinille tulee chestejä, niin sitten kun siinä takana on ikkuna, niin sitten se näyttää tyhmältä. Mä pistän tämän lattian kohta, mutta se on niin tylsää. Mutta mä varmaan pistän nää seinät vaan tolleen. Mä katsotaan. Tässä ottaa nyt puuta jostain. No niin, nyt me ollaan tai siis tuossa luki mullakin äsken, että näytön tallennusta ei voitu tallentaa, joka tarkoittaa sitä, että seinät näkyy muuten sen jälkeen, kun mä rakensin noin seinät. Joo, mä rakensin tänne sen kivan lattian. Miksi tuossa on reikä? Mä en tiedä yhtään, miksi meidän lattiassa on valtava reikä. Mutta joo, ja sitten täällä on, no siis täällä on, mä en tiedä, täällä on vähän sellainen outo tunnelma, mä en, niin täällä on vähän pimeätä ja tälleen, ja täältä vähän tulee tänne outo valo pois, valo läpi, mutta tälleen. Ja sitten täällä on tämmöisiä vähän niin kuin tämmöistä kivaa, että mä rakensin tosiaan katonkin tähän, ja tämä on käytännössä silleen valmis, mutta mä todellakaan jätän tätä tähän. Ehkä me nyt, meidän pitäisi rakentaa muutama läpi lisää tästä, tehdä vaikka näistä. Muutaan sitten läpi. Ihan vaan, että saadaan tästä vähän hienompi tuolla. Tuolla vaikka se on ihan kiva näköinen. Ja sitten samaa tänne toisella puolella, vaikka me täältä nyt niinku useasti katsotakaan tätä taloa. Mutta joo, se on silleen. Ja sitten me tarvitaan soihtuja. Mietin, että olisi aika siisti käyttää niitä lyhtyjä. Tosin ne tarvii aironia aika paljon, mutta katsotaan. Jos meillä olisi nyt ylipäätään soihtuja missään. Tehdään soihtuja sitten. Tehdään soihtuja. Niitä pitää nyt aina olla. Tolleen soihtuja. Paas ne maksakaan. Ne lyhdyt. Katsotaan paljon me saadaan niitä. Koska no me voidaan tehdä tolleen. Sitten tästä paljon me saadaan. No sitten, no tää riittää nyt hetkeksi ainakin. Joo, se on niinku melkein yksi ironi per yksi lyhty. Eli ne on semikalliita, mutta joo, mä luulen, että ihan sen hintaisia, että voidaan käyttää näitä välillä. Mutta pistetään tuohon vaan lamppu. Kai se on ihan hyvän korkeudella. Joo. Sitten tänne katto. Ei voida pistää. No pistetään sitten niinku tälleen. Kaikkialle lattialle ja satunnaisten arkkujen päälle ja kattoon ja tälleen. Tää on varmaan paras tapa valaista tää. Joo, se on varmaan aika hyvä nyt. Juu. Ja sitten meillä on vielä lisää lamppuja, jos me tarvitaan. Pistetään, mä haluan vaan nyt jonnekin tohon. Joo. Sitten, miksi me, no niin, me loppu taas puhuu, voi että. Mutta koko ajan meinaa olla puppuu. Mutta kumminkin meillä on nyt täältä varasta. Tosiaan sitten mä kävin myös värjäämässä muutaman lampaan silleen harmaaksi, että me saadaan harmaata villaa. Ja se on kiva juttu, että meillä on täällä tää ruokafarmi. Ja joo, tosiaan tämmöiset jutut ollaan saatu nyt rakennettua. Oliko meillä jotain muuta vielä tähän?
rakennukseen liittyen. Tämä nyt on kuitenkin jo toimiva. Tätä voitaisiin alkaa sitten käyttämään vaan. Mutta joo, katsotaan mitä me tehdään. Mutta mä luulen, että nyt kun saatiin kuitenkin tommonen kiva varas rakennettua, niin tää video alkaa olla tässä. Ja tää loppuu näkyy ihan samaa kohtaa, mihin viime kerrallakin jäi, kun mä hyppään sillalta. Elikkä, mä katsotaan, nähdään sitten seuraavan videon parissa. Se on kuitenkin periaatteessa, moikka!